Hei taas rakkaat lapsukaiset. Teitä on tullut taas oikein mukavasti lisää, joten tervetuloa kaikille uusille tilaajille. Tänään minulla on teille rakkaat lapsukaiset hyvin ratkiriemukasta videota. Oletko sinä kuullut henkilöstä nimeltä Rosatanni? Tosi moni varmaan tietää sen TikTokista, mutta mä alun perin törmäsin siihen jo hyvin pitkä aika sitten videolla nimeltä Ahdistelusta yms, jossa Rosa valittaa, että miksi ihmeessä häntä ei ahdistella. Nyt kun on puhuttu paljon kaikesta tämmöisestä just seksuaalisesta ahdistelusta, mitä naiset kokee, niin mä oon ihmetellyt, kun mä en oo kokenut ollenkaan semmoista. Itse asiassa tähän liittyen hauska tarina. Multa yritettiin nostaa nudeja just pari päivää aikaisemmin Snapchatissa. En kyllä myynyt, mutta se jäbä lähetti mulle silti 20. Et ei kai siinä sitten. Seuraa mua Snapissa. Saara Särmäkin valitti jossain, että hän saa suunnilleen päivittäin jotain dickpikkejä, mistä johtuu, että mulle ei koskaan lähetetä sellaisia. Ja te saatatte kuvitella, että jos nainen tollei noin niin kuin käytännössä anelee dickpikkejä internetissä, niin kyllä nyt joku niitä pistää jossain, mutta ei. Rosa teki vähän myöhemmin videon, missä hän valitti, kun ei ole vieläkään tullut dickpikkejä tai ahdistelua. Ei ole siis tullut vieläkään mitään semmosia kuvia, mitä mä olisin toivonut, että vähän luulen, että en tule semmosia saamaankaan. Tää on kyllä jännä keissi, koska kyllä ainakin mulle laittaa tosi monet miehet dickpikkejä. Mä oon oikeastaan enemmän homojen suosiossa kuin naisten. Se on vähän surullista oikeesti. Te saatatte kuvitella, että tää on eeppisintä psykoosia, mitä ootte ikinä nähnyt. Mutta venatkaa vaan lapsukaiset, kun me mennään katsomaan Rosan TikTokkeja. Tän seuraavan klipin alussa on copyright-musiikkia, jota mä duppaan siihen päälle. Ups, mä en kyllä ymmärrä, miten se, että sä tunnistat Jusun intromusiikin, tekee susta jonkun kuvottavan sijan. Että joku, joka on asiaan perehtynyt, voi selittää mulle asian. Ehkä mun videot on vaan liian edkyjä. Tässä seuraavassa klipissä Rosa selittää, että jos sun poikaystävä ei juo sun menkkaverta, se ei pidä susta. Yksinkertainen tapa tietää, että tykkääkö joku mies susta oikeasti, jos olet siis nainen, eli jos sulla on ne, niin haluaako se mies juoda ne sun vai eikö hän halua juoda niitä. Että jos hän haluaa juoda, niin sitten hän tykkää susta oikeasti, mutta jos hän ei halua, niin hän ei tykkää susta. Mä en tiedä teistä, mutta viimeis kun mä tsekkasin, on aika normaalia ihmiselle, että ei tykkää syödä tai juoda toisen ihmisen eritteitä. Se on semmonen aika normaali, selviytymiseen liittyvä vaisto, joka estää bakteerien siirtymisen ihmisestä toiseen. Ja jos totta puhutaan, niin mä en ymmärrä millä vitun perusteella joku mies ei voisi pitää susta, jos ei se halua juoda sun menkkaveriä. Mikä vitun logiikka tässä on? Joku asiaan perehtynyt siellä kommenteissa voi taas selittää mulle. Rosa ei myöskään pidä yhtään pornoa. Yksi esimerkki miehen kaksinaismoralismista on tämmöistä, että kun tosi monet miehet sanoo, että on ok katsoa pornoa vaikka on parisuhteessa, mutta sitten nämä samat miehet sanoo myöskin, ne saattaa suuttua, että jos niiden nainen lähettelee vaikka alaston kuvia tai jotain tämmöisiä kuvia, niin jollekin toisille miehille, niin heidän mielestä sitten se on taas pettämistä. Että mun mielestä kyllä aika outoa, koska niin kun eihän se nainen itse siitä varsinaisesti siitä kuvien lähettelystä saa mitään. Korkeintaan just jotain itsetunnon kohotusta tai jotain, mutta eihän se kuvien lähettely niin kun ole mitään pettämistä, että miksi pornon katselu on ok. Eli aina kaikki, mitä miehet haluaa tehdä, on ok, mutta sitten jos nainen haluaa tehdä jotain, niin se on sitten aina jotain pettämistä. No ensinnäkin, mä joudun rikkomaan monen pikkuveetin kuvitelmat. Naisetkin katsoo pornoa. Naiset ei vaan yleensä puhu siitä niin julkisesti kuin miehet. En tiedä teistä, mutta ainakin musta tuntuu, että juuri naiset on niitä, jotka kattoo niitä pervoja My Little Pony pornovideoita. Ja mä en millään pysty ymmärtämään, miten sä voit verrata nudeen lähettämistä pornon katsomiseen. Koska jos sä katot vaan jotain random muiden ihmisten kuvia tai videoita netistä, ei se ole sama asia kuin se, että sä lähetät sun alastomasta kehosta kuvia jollekin toiselle ihmiselle. Mutta ennen kuin me jatketaan psykooseja, tilaa mun kanava, jos siltä tuntuu. Mä oon aina luullut, että ihmiset osaa ihan itse tilata tämän kanavan pyytämättä, mutta mun viimeisimmässä videossa mä huomasin, että jos mä pyydän ihmisiä tilaamaan mun kanavan, niin ne tilaa mun kanavan. Monet feministitkin katsoo nykyään pornoa, mikä on aika järkyttävää. Mikä siinä on niin järkyttävää? Se on vain pikseleitä ruudulla, missä kaksi aikuista ihmistä, tai ainakin toivottavasti aikuista ihmistä, hieroo niiden pissavehkeitä yhteen. Nuoret naiset on aivopesty ajattelemaan, että porno on ihan ok. Mä
Luulen, että niin moni nuori nainen uskoo, että porno on ihan ok, ihan vaan sen takia, että ne itsekin katsoo pornoa aktiivisesti. Mä en ymmärrä, miksi feministit aina sanoo, että joo, miehet manipuloi kaikki naiset ja sen takia yhteiskunta on asia X. Mitä vitun voimaa jollain miehillä on manipuloida naisia tämmöisessä vapaassa maassa? Ihan niin kuin jokainen suomalainen mies kerääntyisi joka perjantai kelailemaan yhdessä, että mites me nyt manipuloidaan näitä suomalaisia naisia? Sillä annetaan mitä oudompia selityksiä, että minkä takia porno ei ole pettämistä parisuhteessa. Ja yksi selitys on se, että jos nainen nyt ei satu olemaan paikalla just silloin, kun mua alkaa haluttamaan, niin sitten mä voin katsoa pornoa. No, eikä siinä mitään, että jos teidän parisuhteessa on sovittu, että pettäminen on ok, mutta toivottavasti se sitten toimii myöskin toisinpäin. Toivottavasti sekin on sitten ok, että nainen rupeaa kaipaamaan fyysistä läheisyyttä ja se oma mies ei satu olemaan siinä paikalla just silloin, vaan siinä sattuu olemaan silloin just joku muu mies. Niin toivottavasti sekin on sitten sallittua. Tarviiko mun edes selittää, miksi tää kuulostaa niin vitun tyhmältä? Ihan niin kuin se, että jonkun toisen paneminen ja pornon katsominen olisi sama asia. Tänne mä kanssa ollut joskus ehdolla, joten tästä saisi varmasti tosi loogisen ja hyvän päättäjän meille. Mutta eiköhän tässä ollut tarpeeksi psykoosia tälle päivälle. Kannattaa liittyä mun Discord-serverille. Meillä on siellä tämmönen tekoäly Anttuboy ja nainen, jolle voi puhua kaikkea random paskaa.